Amazing. What's going on? Kiva Marko, että pääsit käymään. Pistin vitonen. Eli meillä on pari velliä maistellaan tästä pois ja katsotaan mikä sieltä ensimmäinen. En ole ihan varma, oliks tuottaja valinnut. Lakuportter. Onko aikaisemmin maistanut? Kakuportter. Mä oon ehkä tämän joskus kerran kiertänyt, mutta katsotaan. Mitä siinä on Voltake? Voltake vai? En mä näe tosta nyt yhtäkkiä. Epäselvä tää. 5.5. Jumalauta, tää ei ollutkaan mikään ihan tommonen niinku lasten... Oi ja on tumma, kato. Mä oon semmonen vähän tummiin päin, mutta toi, kyllä nää on aina toiminut. Varsinkin jos on karhu tehty, niin onkohan tää edes tehty nyt? Ei näitä poris enää tehdä. Nyt kun ei antanut mitään mukaan vaahtoa, se on tämmöinen. Ohramallas, lakritsijuute, hiiva, proteiini. Hiiva. Ottaa ne tärkeimmät sanat, mitä täällä lukee. Tämän tölkin karhukuvan on luonut... Tämä vitu mukina on ihan pieni vittu karhukuvan. Ota tuossa välissä sitten. Ei mitään. Eikö ole paskat saatu? Noni, juu. Mimmonen, mitä mieltä on? Kyllä siinä melko paahteiden mallas maistuu. Oh, kyllä se tummaa maalta on ei se. Lakritsi tulee sieltä kyllä. Siis tää on ihan... Perus porilainen kusi. Mä just katsoin, että mistä on tehty, ei tää kyllä Porilla tehty. Hyvä, ettei tuu mitään ääniä, Jukka. Keravalaista. Kerava Finland. Joo. Sanotaan kiva tommonen pinkki. Hetkinen. Pinkki? Ei ju. Ei oo, kyllä jää hylly. Jääks hylly? Ei tarvitse ostaa tosta kertaa. Kyllä mä ostan toisen kerran. Ehkä ottaisin. Tämän tölkin karhukuvan on luonut Vilunki 3000. PFG 9000. Niin muuten onkin. Palkittu graafik. Ja tuottelias, musiikin tekijä ja esiintyjä sieltä, moi! Vilungille terveisiä. Hyi vittu. Noniin. Ei jatko. Ei, tää oli kyllä eka oli vähän ei jatkoa. Näkyy se vattu. Vittu noi on päälliköt. Kärpäne. Low porter. Spermanaatio. Marko. Tarkenna. Grillitopos on. Moi. Grillitopo morjes. Eikö millaisen? Se on siinä. Battery, sir. Battery, siis. Niin, loppuu toi perseilyä, nyt ruvetaan. Tämmöset saatana anustappipaidat sinne taustalla. Ei tarvitse kehtaa vittu olla. Kiva, että tulit käymään. Vittu, se on siellä ihan varmaan niin loppuasta. Moi. Onko toi joku paikallinen joukku? Oh, Porista. Paikallinen perselutka. No nyt on päästetty kaikki. Sitten mennään. No niin, PPC:t esiin. Hengityshäiriö ihan saatana. Oksennus ja persereikä sama. Ei riipu sitä. Ajateltiin maistaa pari kaljaa tässä. Ja katsotaan pari tota noin. Erottista pätkää. Lauvonta ja aamuja. Maistelu. Onks lauvonta? Onks joku vitu live? Ei oo live. Ei se live oo. Ei vittu, mä oon ihan seipääs.